pieni ja stressi on suuri. Taikani onnistuu juuri ja juuri. Asiakkaat laivassa reklamoja ryppää. Vähemmästikin alkaa taikuri kyykkää. Amarillo Hese, Kalev Spa. Ulkomailta eksotista ruokaa saa. Sienet, marjat, tää ei ollut tässä. Taikuri vei sien hihasta ässä. Vaikka ei kysynyt messiin kukaan, päätimme lähteä matkaa mukaan. Once in a lifetime tilaisuus. Paitsi jos tää on Titanic 6. Tässä on ollut kiire ja hoppu. Batterit alkaa olla jo loppu. Lomalla lataama akku ei virtaa. Pelotan patsia, vokailen sirpaa. On melkein burnoutis, mutta en simas. Kutsun hyttiä himaks. Kyä, mitä sä kotona, kun voit katella mua nakuna? Kyä, mitä sä kotona, kun voit katella mua nakuna? Liput tuli pyllystä, saa Tobleronen hyllystä. Johoi, mennään! Oli hyvä! Yle Sirpa, Taika Pasi sekä Afrobotti! Oli